Morjes kaikki, tässä Ville. Ennen kuin Estoniasta tuli Estonia, sillä oli maine murhalaivana. Kyseinen laiva aloitti vuonna 1980 Turku-Tukholma-reitin liikennöinnin nimellä Viking Sally. 80-luvun loppupuolella Viking Sallylla alkoi tapahtua. Vuonna 86 tamperelainen liikemies Antti Eliala matkusti laivalla Tukholmaan, kun yksi Suomen vaarallisimmaksi vangiksi tituleerattu Reijo Hammar murhasi hänet iskien veitsellä kaulaan. Jo samana vuonna laivalla tapahtui lisää kauheuksia, kun vaimonsa surmannut jyväskyläläinen mies kuljetti uhrinsa ruumiin matkalaukussa Viking Sallylla ja tiputti sitten laukut laivalta mereen. Seuraava henkirikos laivalla tapahtui seuraavana vuonna 87, kun tuntematon henkilö hyökkäsi yöllä interreilaavan saksalaisen pariskunnan kimppuun. Toinen uhreista, eli 20-vuotias saksalainen Klaus Schelke, kuoli. Näiden tapausten takia Viking Sallya alettiin 80-luvun loppupuolella ruotsalaisessa mediassa kutsua murhalaivaksi. Tällä videolla me perehdytään tuohon viimeisimpään ratkaisemattomaksi jääneeseen Viking Sallyn murhamysteeriin. Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä BookBeatin kanssa, josta mä parhaillaan kuuntelen suomalaisen rikostoimittajan ja kirjailijan Tuomas Rimpeläisen uutuuskirjaa Viking Sallyn veriteko. Tämä kirja on ihan tuore, se on julkaistu ihan vähän aikaa sitten ja se on ehdottomasti syvällisin ja monipuolisin katsaus tähän selvittämättömäksi jääneeseen henkirikokseen. Rimpiläinen on tehnyt tätä kirjaansa varten niin tarkkaa tutkimustyötä, että hän on luultavasti myös paljastanut uusia yksityiskohtia tästä tapauksesta, muun muassa keissin murha-aseen eli kuonavasaran kohtalon. Tällä videolla mä käyn läpi pääpiirteissään tämän selvittämättömän tapauksen kulun ja jälkipyykin, mutta jos sua kiinnostaa tämä tapaus paljon syvällisemmin, suosittelen kuuntelemaan tai lukemaan tuon Rimpiläisen kirjan BookBeatista tämän videon jälkeen. Se on täysin tosi tarina, mutta tuo kirja on kirjoitettu tosi kivasti jopa dekkarimaiseen tyyliin, eli se pitää otteessaan. Jos sä et ole aikaisemmin käyttänyt BookBeatia, niin BookBeatilla on myös mun seuraajille nyt erikoistarjous. Eli uutena käyttäjänä sä saat BookBeat Basicin maksutta käyttöön 45 vuorokauden ajaksi. Mä laitan linkin tähän tarjoukseen tonne videon on alle kuvaus- ja kommenttikenttää, eli klikkaa sieltä. Ylipäänsä te, ketkä olette kauemmin mun kanavaa seurannut, tiedätte, että BookBeatista on tullut mulle tässä vuosien varrella tosi tärkeä kaveri ja työkalu. Mä teen säännöllisesti BookBeatista taustatutkimusta mun videoita varten. Sieltä löytyy yli 800 000 e- ja äänikirjaa helpossa muodossa, eli viihde ja tieto ei ihan heti kesken lopu. Pakko tässä yhteydessä suositella myös toista tuoretta suomalaista True Crime-kirjaa, eli historioitsija Teemu Keskisarjan tuoretta kirjaa Tulilahdella vuonna 1959 tapahtuneesta kaksoismurhasta. Tässä kirjassa Keskisarja käy tarkasti tämän tapauksen läpi ja asettaa sen kivasti laajempaan historialliseen asiayhteyteen, eli vertaa sitä muihin Suomessa tapahtuneisiin naissurmiin. Ja vielä lyhyesti ennen kuin mennään tämän päivän aiheeseen, niin mun on pakko mainita, että myöskin mun kirjoittama uusi historiallinen tietokirja Sensuroitu, Raamatun muutosten vaiettu historia löytyy BookBeatista e-kirjana. Eli jos sä et ole sitä vielä lukenut, niin nyt siihen on tämän tarjouksen myötä mainio maksuton tilaisuus. Voit vaikka heti ottaa tuolta linkistä videon alla BookBeatin käyttöön ja lukea tämän mun uuden kirjan. Ja muistahan hei samalla klikata sitä tilaa-nappia tuolta mun kanavan kohdalta, jos sä et ole sitä vielä tehnyt ja jos tämmönen kontentti sua kiinnostelee. Mä julkaisen uusia mielenkiintoisia videoita joka viikko. Mitä oikein tapahtui Viking Sallylla 28. päivä heinäkuuta vuonna 1987? 20-vuotias Klaus Schenke ja 22-vuotias Bettina Taxis oli nuori Länsi-Saksan Stuttgartista kotoisin oleva pariskunta. Yhdessä kolmannen kaverinsa Thomas Schmidtin kanssa he olivat päättäneet lähteä seikkailulle Pohjoismaihin interreilaamaan, joka oli tuohon aikaan noussut suureen suosioon matkustustapana. Tarkoitus oli ottaa laiva Tukholmasta Turkuun, matkustaa sieltä Suomen halki Lappiin asti ja lopulta Norjan puolelle, mahdollisesti aina Nordkappiin asti. Kaverikolmikon laiva lähti Tukholmasta 27. päivä heinäkuuta vuonna 1987.
Tästä porukasta Klaus ja Bettina oli hyvin ulospäin suuntautuneita, he nauttivat uusiin ihmisiin tutustumisesta. Matkalla he tapasivat monia uusia ihmisiä, muun muassa nuoren brittiläisen miehen, joka oli menossa tapaamaan vähän aikaa sitten kohtaamansa suomalaista naista. Tästä porukasta Thomas oli kuitenkin vähän hiljaisempi ja viihtyi enemmän omissa oloissaan. Laivalla oli hyvin tuttu Ruotsin laivan meininki, eli meno oli villiä ja valtaosa suomalaisista matkustajista oli kännissä. Näiden nuorten matkustusbudjetti oli kohtuullisen tiukka, minkä takia he eivät ottaneet Viking-säliltä hyttiä, vaan päättivät nukkua laivan kannella, yleisellä ja julkisella alueella. He uskalsivat näin tehdä siitäkin huolimatta, että uutiset edeltävänä vuonna laivalla tapahtuneesta murhasta oli varmasti tuoreena heidän muistissaan. Ensimmäisen matkustuspäivän jälkeen yhden aikaan yöllä Klaus ja Bettina hakivat makuupussinsa laivan sisältä, jossa Thomas nukkui yksin laivan yleisellä alueella, vartioiden samalla koko porukan rinkkoja. Pariskunta löysi suojaisan paikan Viking Sälin ysikannelta laivan peräosasta, jossa oli vieressä laivan helikopterin laskeutumispaikka. Joskus hieman ennen 4 aamuyöstä kolme ruotsalaista partiolaispoikaa matkalla Suomeen, Jamboreehen, käveleskelivät laivan kannella ja osuivat sattumalta pariskunnan nukkumispaikan luo. Sen lisäksi tänne paikalle sattui 18-vuotias tanskalainen partiolainen Thomas Nielsen. Partiolaiset eivät aluksi tajunneet, mitä he näkivät, vaan luulivat kahden humalaisen sammuneen kannelle, mutta pian he huomasivat, että molemmilla oli vakavia vammoja. Kannella makaava pariskunta oli hädintuskin tajuissaan. Erityisesti heidän pään seudulla oli vakavia vammoja ja itse asiassa nyt pojat huomasi, että koko alue heidän ympärillään oli verenpeitossa. Pojat hälytti heti laivan infotiskille, josta lähetettiin kannelle laivan hoitaja ja turvahenkilö. Hoitaja tajusi välittömästi, että pariskunnan vammat oli äärimmäisen vakavia, joten hän pyysi kapteenin ottamaan heti yhteyttä Suomen rannikkovartiostoon. Tanskalainen partiolaispoika Thomas Nielsen auttoi uhrin siirtämisessä laivan sairastiloihin, jolloin hänen vaatteensa tarttui myös uhrin verta. Pelastushelikopteri saapui paikalle ja 5.48 aamuyöstä pariskunta saapui helikopterilla Turun yliopistolliseen keskussairaalaan. Valitettavasti Klaus jouduttiin kuitenkin julistamaan kuolleeksi saapuessaan sairaalaan. Ensiapuyrityksistä huolimatta hänen vammansa olivat liian vakavat. Bettinalla oli vastaavanlaisia vammoja, hän oli kriittisessä tilassa, mutta hän kuitenkin selvisi lopulta hengissä. Vammoista näki, että pariskunnan päälle oli hyökätty raaalla tavalla, heillä oli päänseudulla vammoja, jotka olivat seurausta päähän kohdistuneista iskuista. Ensimmäiset poliisi- ja rikospaikkatutkijat saapuivat laivalle aamulla 6.30. Tässä vaiheessa risteily oli vielä käynnissä, joten poliisit laskeutui kannelle samalla helikopterilla, jolla uhrit oli viety sairaalaan. Tämä henkirikos tapahtui Ahvenanmaan alueella, mutta sisäministeriö päätti rikoksen vaikeuden ja resurssien vaativuuden vuoksi, että Turun poliisi hoitaa tutkinnan yhdessä keskusrikospoliisin kanssa. Koska tekijä oli vielä kaiken järjen mukaan laivassa, laivan saapuessa satamaan kello 8.10 poliisi oli saartanut sataman, ettei kukaan pääsisi livahtamaan laivalta huomaamatta pois. Tämä oli yksi suurimmista poliisioperaatioista mies muistiin, minkä takia homma herätti heti mediassa paljon huomiota. Julkisuudessa pohdittiin, että liittyyköhän tähän joku huumekeissi, kun poliisi laittaa tähän niin paljon rahkeita. Edellisen henkirikoksen jäljiltä Turun poliisi oli kehittänyt toimintaohjeistuksen, että miten tämmöisissä tutkinnoissa pitäisi toimia. Ajatuksena oli, että poliisin tulisi nyt kuvata ja haastatella kaikki laivan matkustajat, joita oli noin 1400. Satamassa poliisi kuitenkin päätti, että näin kattavaan operaatioon ei kannata ryhtyä. Pelkästään jo sen takia, että viivästyksistä koituisi laivayhtiölle suuret tappiot. Tämä on vain yksi yksityiskohta tässä poliisitutkinnassa, jota kirjailija Tuomas Rimpiläinen kritisoi tässä kirjassaan. Kun on tapahtunut henkirikos ja tekijä on edelleen vapaalla ja laivassa, niin voisi kuvitella, että mitkään resurssit tai rahat ei ole tässä ykkösprioriteetti. Voisi ajatella, että totuus pitää selvittää juurta jaksain ja jokainen ihminen kannattaisi kuulla tarkasti.
No, joka tapauksessa poliisi päätti yksinkertaistaa prosesseja ja jätti muun muassa vanhukset ja lapsiperheet jututtamatta. Joitakin epäiltyjä kuitenkin otettiin haltuun ja jututettiin tarkemmin, muun muassa tuo brittiläismies, joka oli tutustunut uhripariskuntaan, ja paikalla ollut partiolaispoika Thomas Nielsen. Nielsen oli aluksi tärkeä todistaja, mutta ajan myötä hänestä kehittyi myös epäilty. Rimpiläisen mukaan toinen tämän tutkimuksen kummallisuus on, että kun tanskalaista partiolaispoikaa kuultiin satamassa, niin partiolaisten johtaja sai olla mukana tässä kuulemisessa. Tämä 44-vuotias partiolaisjohtaja oli hyvin puhelijalla päällä. Tästä poliisin kuulemistilanteesta oli kuulemma kehittynyt pikkuhiljaa lähinnä tämän partiojohtajan yksin puhelu. Niinpä tältä partiolaiselta itseltään ei saatu kovin laadukasta ja riippumatonta kuvausta. Tässä kohtaa poliisien olisi pitänyt tajuta, että tuota partiolaista pitää kuulla yksin. Kaiken kaikkiaan pikkuhiljaa edennyt ja seuraavina vuosina jatkunut poliisitutkinta ei tuottanut toivottua tulosta. Syyllistä ei saatu kiinni. Hieman tämän tapahtuman jälkeen kalastajat Turun saaristossa löysi muovipussin täynnä vaatteita. He jätti tämän pussin paikoilleen, mutta kun se oli siellä vielä vuodenkin päästä, he päättivät viedä sen poliisille. Pussista löytyi muun muassa hanskat, joissa oli nimikirjaimet HK, ja poliisi julkaisi tämän pussin sisällön uskoen sen olevan Viking-säliltä, mutta lopulta tämäkään vihje ei johtanut mihinkään merkittävään. Koko tämän tapauksen tutkinnasta teki vaikean se, että henkiin jääneellä uhrilla Bettinalla ei ollut mitään muistikuvia Surmajoen tapahtumista. Sen lisäksi näillä tapahtumilla ei ollut mitään silminnäkijöitä, eikä laivalta saatu mitään hyödyllistä valvontakameran kuvaakaan. Mitään mahdollista motiivia tälle teolle ei löydetty. Ihmisten haastatteluista ei irronnut mitään selkeitä vastauksia. Tutkinta oli myös kansainvälinen, mikä teki siitä vaikeamman. Tutkinnan pidentyessä suomalainenkin lehdistö alkoi revitellä tällä tapauksella ja monissa lehtijutuissa tapauksen ympärille alkoi spekulaatioiden ja toiskäden tietojen takia kertoa paljon virheellistä informaatiota ja sensaatiohakuisuutta. Ajan myötä tapauksen pääepäillyksi nousi tuo 18-vuotias tanskalainen partiolaispoika Thomas Nielsen. Alkuperäisissä tutkinnoissa Nielsen oli tärkeä avaintodistaja ja kun media sai vihjeä tästä tapauksesta, niin Nielsen myös antoi monia haastatteluja moniin suomalaisiin medioihin. Taustoiltaan Nielsen oli mormonikirkon jäsen ja hän olikin Viking-sälillä matkalla Suomeen kyseisen uskontokunnan järjestämälle pohjoismaiselle leirille. Nielsen itse oli kuitenkin alkanut jo nuorena kapinoida perheensä uskontoa kohtaan. Hän oli ollut vilkas ja hänellä oli ollut vaikeita keskittymisvaikeuksia, mikä oli myös johtanut siihen, että hyvin varhain hän oli syyllistynyt näpistyksiin. Perheessä tähän ei ollut osattu suhtautua oikein, vaan Nielsenia oli myös ruumiillisesti kuritettu. Suomen matkustaessaan Thomas Nielsen ei ollut enää aktiivinen tämän uskonnokunnan jäsen, eikä kovin aktiivinen partiolainenkaan, mutta tällaiselle matkalle hän lähti tosi mielellään uusia kokemuksia etsimään. Lokakuussa 1987 Nielsenistä tuli tapauksen epäilty ja rikostutkijat matkusti Suomesta Tanskaan asti kuulustelemaan häntä. Thomas oli Tanskassa ajautunut poliisin kanssa tekemisiin ja hän oli ollut varkauksista epäiltynä tutkintavankeudessa. Sen lisäksi miehen liikkuminen laivalla oli ollut tarkemman tutkinnan jälkeen epäilyttävää. Hän oli mahdollisesti liikkunut surmayönä ympäriinsä etsimässä jotain varastettavaa. Nielsenin elämä siis selvästi kehittyi kohti rikollisuutta, mutta näyttöä siitä, että hänellä olisi ollut tämän surman kanssa tekemistä ei löydetty. Tutkintaa jatkettiin vuosia ja lopulta kun homma ei edennyt, niin 90-luvulla tämä tutkinta keskeytettiin. Hypätään sitten vuoteen 2015. Silloin Tanskan poliisi otti yhteyttä Suomen poliisiin ja kertoi, että eräs tanskalainen rikollinen on lähetellyt kyseenalaisia viestejä. Näissä viesteissä tämä mies oli uhkaillut vaimoaan esimerkiksi kertomalla, että hän on murhannut ihmisiä ja on ylpeä siitä, että hän ei ole jäänyt kiinni. Pian kävi ilmi, että tämä rikollinen tanskalaismies on sama mies kuin tuo partiolaispoika Thomas Nielsen. Hän on vaan muuttanut nimeään. Hänet tunnetaan nyt nimellä Herman Himmler.
Vuonna 2016 suomalaiset rikostutkijat matkustivatkin Tanskaan ja tekivät uudet kuulustelut. Herman Himle istui näihin aikoihin vankilassa toisesta rikoksesta. Näissä uusissa kuulusteluissa Himle oli käyttäytynyt hieman oudosti. Hän lähti kuulemma kuulustelijoiden kanssa erikoiseen kissa- ja hiirileikkiin, ja se kuitenkin johti lopulta siihen, että hän tunnusti tehneensä laivalla nämä teot. Hän kertoi poliiseille käyttäneensä murhassa ja murhan yrityksessä laivalla ollutta kuonavasaraa, jota käytettiin ruosteen poistossa. Hän kuulemma hakkasi sillä uhrinsa varastaakseen rahaa. Tämä avaintunnustus johti lopulta siihen, että joulukuussa 2020 tanskalainen mies sai Suomessa syytteen murhasta ja murhan yrityksestä. Homma ei kuitenkaan ollutkaan ihan niin selvä. Toukokuussa 2021 tanskalaismiehen oikeudenkäynti alkoi Varsinais-Suomen käräjäoikeudessa Turussa. Kuitenkin aikaisemmasta tunnustuksestaan huolimatta mies oli nyt kirjallisesti kiistänyt kaikki syytteet. Hän ei kuulemma ollutkaan tehnyt näitä tekoja. Mies kertoi nyt nousseensa surmayönä kannelle röökille, kuulleensa ääniä ja löytäneensä kolme ruotsalaista partiopoikaa uhrien luota. Hän selitti nyt, että tämä aikaisempi tunnustus oli ollut häneltä eräänlainen koe, jossa hän halusi testata keskustelukumppaneitaan. Hän oli siis leikitellyt poliisin kanssa. Sen lisäksi hän väitti, että tämä väärä tunnustus oli seurannut poliisin johdatteluista. Vaimolle lähetetyt tekstarit puolestaan oli kuulemma vaan pelottelua. Kun toukokuussa 2021 oikeudenkäynti alkoi Suomessa, niin oikeus totesi, että tosiaan tämä vuonna 2016 tehty kuulustelu ei kelpaa oikeudessa, koska sitä ei oltu tehty lainmukaisin keinoin. Syynä oli se, että kuulustelu oli tehty englanniksi, eikä miehellä ollut avustajaa kuulusteluissa mukana. Niinpä tämä aiempi tunnustus oli nyt oikeuden näkökulmasta yhtä tyhjän kanssa ja se julistettiin hyödyntämiskieltoon. Koska tämä juttu aika pitkälle perustui tähän vuonna 2016 tehtyyn tunnustukseen, oikeus päätyi nyt siihen, että Herman Himle oli syytön. Myöhemmin, lokakuussa 2022, Turun hovioikeus vahvisti tämän päätöksen, eli suomalaisen oikeuslaitoksen näkökulmasta tanskalaismies oli syytön ja tapaus on edelleen ratkaisematon. Hieman ennen tätä päätöstä 2022 keväällä Herman Himle vieraili tanskalaisessa podcastissa. Siinä hän kertoi omista lapsuuden vaikeuksistaan ja hyvin avoimesti myös omista rikoksistaan ja kokemuksistaan Viking Sally-laivalla. Tässä podcastissa toimittaja kysyi tanskalaismieheltä suoraan, tappoiko hän Klausin ja yrittikö hän tappaa Bettinan. Tanskalaismies vastasi, ei, en se ollut minä, saat uskoa mitä haluat tai olla uskomatta. Kun toimittaja sitten ihmetteli, että mies kuitenkin istuskelee siinä aika hymyilevästi, niin Herman vastasi, minkä minä sille mahdan, sellainen minä olen, pitäisikö minun näyttää vakavalta, ei, se en ole minä. Vuonna 1994 syyskuisena yönä Itämerellä upposi matkustaja-autolautta MS Estonia. Estonian mukana kuoli 852 ihmistä ja samalla Viking Sallyn murhamysteerin rikospaikka upposi meren pohjaan. Edelleen tänä päivänä murhamysteeri on ratkaisematta ja ainoa asia, minkä voi sanoa kohtuu varmasti, on se, että laivan saapuessa Turun satamaa heinäkuussa 1987 murhaaja oli vielä laivan matkustajien joukossa. Jotenkin hän kuitenkin pääsi pakenemaan poliisien laajasta tutkinnasta ja operaatiosta huolimatta vapauteen. Toivoa sopii, että vielä jonain päivänä oikeus tapahtuu ja rikollinen saadaan kiinni. Alright, tässä tuli pääpiirteissään Viking Sallyn murhamysteeri. Erittäin mielenkiintoinen ja kiehtova keissi, johon liittyy tosi paljon enemmän yksityiskohtia kuin mitä mä tällä videolla kerroin. Eli mä suosittelen lämpimästi seuraavaksi suuntaamaan BookBeatiin ja kuuntelemaan ton Tuomas Rimpiläisen uutuuskirjan. Viking Sallyn veriteko on tosi hyvin kirjoitettu ja tosi koukuttavaa kuunneltavaa. Nyt olisi myös tosi mielenkiintoista kuulla sulta tuolla videon kommenttikentässä, että minkälaisia ajatuksia ja fiiliksiä tämä aihe sussa herätti. Oliko sä aikaisemmin kuullut tästä tapauksesta ja ootko sä miettinyt, mitä tässä olisi mahdollisesti voinut tapahtua ja mitä pitäisi ottaa huomioon? Käydään keskustelua tuolla videon kommenttikentässä tästä tosi kiehtovasta murhamysteeristä. Ja hei, jos sä tykkäsit tämän kerrasta videosta, niin paina ihmeessä sitä peukkua pystyy. Ja jos sä et ole sitä vielä tehnyt, niin olisi mahtavaa, jos tukisit mun YouTube-toimintaa painamalla sitä tilaa-nappia. Mutta me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjes.